Fratellin johtajana on se Leena Oheoja, semmoinen ristiverinen nainen. Olette varmaan jo tutustunut tuona leirillä. Niin tuota, mies sanoi, että no miten sä tykkäsit? On nämä näkemisen arvoisia väärtejä. Nämä on näkemisen väärtejä. Niin, joo. Aika täydellä kyllä. Joo. Hirveä, että mitkä erot täällä on näitä oikein. Tuolla menee tuollainen pikkuinen puro. Niin, niin. Kato, se on tässä välillä. Laulu sopii sen hyvin, kun se... Mikä sinä on? Ei ole vissiin. Tuossa mulle ensimmäisenä on siis siellä altas ja siellä... No sopis, mutta kun ei meinaa kuule silmiä malta siltä, että sitä... Niin, sen osaa ulkoa. Osaa toimista. Ettekö osaa? En tiedä, en mä ole muistaa tuota keskeltä. Muistakaa, että he... Tämä on kiinnostavaa. Niin, tietysti. Kyllä tossakin olisi kiipeilijällä työtä. Ei tarvitsisi lähteä mihinkään Monteverestä. Vaan joku pikkuinen tuollainen pieni.